Moi! Tänään te olette päätyneet kuuntelemaan mun, eli Iida Uustalon höpötyksiä kirjallisuudesta ja varsinkin siitä, miksi nuoret eivät enää lue. Mukana mun jutussa on tänään mun pikkusiskot Liina ja Venla. Eli aluksi me puhutaan, mitä me ollaan lapsuudessa luettu. Ja mulla se on ollut Akuankka. Eli mulla on tilattu Akuankkaa varmaan 3-vuotiaasta asti, jolloin mä oon lukenut sitä siis koko mun elämän. Ja edelleen mulle tulee Akuankka Extra joka kuukausi. Entäs miten Liina, ootko sä lukenut jotain pienenä? Mä oon lukenut 2- ja 3-luokalla varmaan sellaista kirjasarjaa Sinttu. Siinä se on sellainen, missä olisi siponeja, niin ehkä se tuli siitä, kun mä oon pieneen ratsastanutkin. Niin sit mä tykkäsin lukea siitä ja siinä oli helppoa tekstiä. No mä oon lukenut sitä semmoista pienten kuvakirjaa, semmoista Viidakon pikku Vihtori. Tai aluksi äiti luki sitä mulle ja sitten sen jälkeen mä oon lukenut sen monta kertaa itse. Ja minkälainen kirjallisuus sitä kiinnostaa? Liina, haluaisitko kertoa, että miksi sua ei kiinnosta kirjallisuus tai miksi sua kiinnostaa ja minkälainen? No mua ei oikein kiinnosta kirjallisuus tällä hetkellä tai mä en tykkää oikein lukea niin paljon. Mulla on ehkä niin paljon koulujuttuja ja kaikkea. Kyllä jos meillä tulee aikas joku pakollinen luettava kirja, niin kyllä se menee helposti. Mutta en mä sitten vapaa-ajalla niin paljon tykkää lukea. Ja ehkä koska, no sit voi katsoa elokuvia ja sarjoja ja se on paljon kivempaa mun mielestä. No mä tykkään lukea varsinkin fantasiakirjallisuutta ja semmoista jännittävää. Ja tällä hetkellä mä luen Harry Pottereita ja ehkä haluaisin lukea vähän myöhemmin Taru Sormusten Herrasta. Mä tällä hetkellä tykkään lukea tosi paljon kaikkia erilaisia rakkausromaaneja. Tän hetken mun lempparikirjailija onkin Jojo Moyes. Ja siis, vaikka mä tällä hetkellä luen todella paljon ja oonkin semmoinen lukutoukka, niin se ei ole aina ollut semmoista. Ja mäkään en tosiaan nuorempana osannut lukea ihan niin hyvin, jolloin se lukeminen oli vähän semmoista pakkopullaa. Ja joidenkin nuorten mielestä todellakin kirjat voivat olla tylsiä tai pitkiä tai niihin ei mukaan ole aikaa. Näin mäkin välillä sanon, että mulla ei itsellä ole aikaa lukea, vaikka sitä oikeasti olisi. Ja sitten mä oon miettinyt sitä, ja varmaan moni muukin, että onko kirjallisuus katoamassa, jos nuoret eivät enää kiinnostu siitä lukemisesta, että onko sitten järkeä enää tehdä niitä kirjoja. No, kuitenkin ne leffat ja sarjat, jotka tällä hetkellä myy todella hyvin, varsinkin suoratoistopalveluissa, tehdään juuri niiden kirjojen perusteella, joten sen puoleen kirjat ei voisi olla katoamassa. Mutta jos niitä ei lueta ollenkaan, niin se voi myös tarkoittaa, että kirjojen tekeminen vähentyy ja kirjallisuus vähentyy hyvin huomattavasti lähivuosina. No, Liina, tiesitkö sä sitä, että elokuvat ja sarjat on tehty suurin osa kirjojen perusteella? No, en mä kyllä varmaan tiennyt. Entäs Venla? No, mä tiesin jotain, mutta en mä nyt tosi monet on tehty. Olisiko teidän mielestä järkevää, että te lukisitte myös ne kirjat, kun vaan katsoisitte ne elokuvat? Että vaikka ehkä katsoisitte sarjan tai elokuvan, niin olisiko teidän mielestä sen jälkeen järkevää lukea sitä kirjaa? No mä tykkään mieluummin eka silleen, jos lukee ja katsoo sen, niin eka mieluummin lukee, niin sitten saa oman niin kuin, mielikuvan, minkälainen se on. Ja sitten vasta katsoo, ja sitten minkälaiseksi se on niin kuin, tehty siinä elokuvassa. Joo, mulla on just toi sama, mutta jos on vaikka ensin katsonut sarjan tai leffan ja saa tietää, että siitä on tehty myös kirjaa, niin sitten se on, jos se on ollut joku hyvä, niin olisi se myös kiva lukea silleen. No miten teidän mielestä nuoret ja varsinkin lapsetkin saataisiin kiinnostumaan kirjallisuudesta? No mun mielestä ainakin kannattaisi jo pienille lapsille niin kuin lukea, vaikka vanhempi tai sisarus. Että sitten ne vois kiinnostua niistä ja sitten kun ne kasvaa vanhemmiksi, niin sitten ne vois itse lukea niitä. No jos kirjat olisi tosi jänniä, niin ehkä se sitten rupeisi koukuttaa ja sitten rupeisi lukea enemmän. Tai jos niistä kirjoissa olisi niin kuin sivuilla paljon kuvia, niin sekin voisi nostaa jotain. Joo. Mä ainakin oon tosi paljon tykännyt siitä, että Harry Pottereista on just tehty ne kuvaversiot, koska se tarina on itsessään tosi hyvä jo, niin se on todella hauskaa, että siihen on tuotu kuvitettuja versioita, varsinkin näille enemmän lapsilukijoille. Mun omasta mielestäni taas nuoret voitaisiin saada esimerkiksi innostua niiden kirjamessujen avulla, ja sinne tuleekin paljon koululaisryhmää joka vuosi. Mä en tiedä, että mitä ne tekevät siellä, mutta mun mielestä olisi tosi hyvä, että ne sais myös tehtävien lisäksi kiertää siellä itse ja tutustua siihen kirjallisuuteen, mitä sieltä löytyy, koska kirjamessut on tosi iso tapahtuma ja sieltä löytyy vaikka minkälaista kirjallisuutta niin kuin ihan jokaiselle. Täällä Lahdessa ei tosiaan järjestä kirjamessuja, mutta olisiko teidän mielestä kiva, jos te pääsitte käymään kirjamessuilla joskus koulun kanssa?
No, olisihan se tavallaan ihan kivaa, mutta jos olisi joka vuosi, niin se voisi alkaa vähän kyllästyttämään. Mutta olisi ainakin kiva niin kuin kerran päästä sinne. No, koulunkaan ainakin tulisi mentyä, kun sinne tarvii mennä, niin ehkä mä en sit menisi, jos pitäisi mennä perheen kanssa. Ja en mä usko, että kyllähän se voisi rupea kiinnostuttaa jotkut kirjat, jos niistä kerrotaan kaikkea. Pitäisi tehdä tehtäviä siihen liittyen, mutta en mä usko, että suurin osa enää tähän niin kuin yläkoulussa rupeaa kiinnostaa ja sitten yhtäkkiä rupeaa lukea. Eli yhteenvetona kirjallisuus on aika lailla periaatteessa katoamassa siinä mielessä, että nuoret eivät enää lue. Mutta toisaalta se ei voi kadota, koska just nämä leffat ja sarjat tehdään niiden kirjojen perusteella. Ja edelleen on kuitenkin niitäkin nuoria, jotka tykkää todella paljon lukea ja ketkä saa siitä tosi paljon iloa omaa elämäänsä. Ja nuoret pitäisi ehkä saada kiinnostumaan kirjallisuudesta vähän enemmän, mitä nykyään he ovat kiinnostuneet, mutta siihen ei ole yhtään yksiselitteistä vastausta. Ja näin lopuksi me haluttaisiin jakaa teille kaikille kuuntelijoille yhdet kirjavinkit. No jos sä oot just joku kakkos-kolmasluokkalainen, niin sitten se Sinttu oli hyvä kirjasarja, siinä on helppoa tekstiä ja sitä on kiva lukea. No mun mielestä Harry Potterit on just tosi hyvää, kun on niinku jännittäviä ja semmosia fantasiakirjallisuuksia. Ja mun kirjavinkki on tällä hetkellä Jojo Moyesin Olen niin kiltti, älä rakasta häntä. Eli kiitos paljon, kun olitte täällä mun podcastilla juttelemassa mun kanssa, Liina ja Venla. Kiitos. Kiitos.